alueella olevia metsiä. Onko meillä mitään oletettua tulosuuntaa sille viholliselle? Etelä Okei. kokonaisuudessaan ja lounas. Joo. Pitää se mäen päädystä melko vapaaksi, että sinne voi rauhassa kutsua tulta, että pysytään me täällä rinteen alhaalla. Joku ehkä 50 metriä tuosta rinteen Asemiin alaosalta, noin niin 300 ylös ja metriä, eli puistetaan kohta ollaan piiloon. asemassa. Menos Urho Karvanoppa. Suoraan sieltä pitkän radion kakkoskannulta. Joo. Missä päin te ootte nyt? Onko homma selvä? Me ollaan tässä TR006 vieressä. Lähtekää etenee tänne A1-markkerille. Selvä homma. Jalkaväki on asemissa tässä Palttieralla A1, A2 tässä sinisen välissä olevan viivan kohdilla levittäytyneenä. Tuli ihan ilmeisesti sitten vapaa, jos vihollista tulee tuota mäen päältä. Kyllä, tuli jo vapaa. Muistakaa kaikki, että koitatte saada ilmoitusta niistä vihollisista, niin saadaan tykistöä sinne kohteeseen. Huuellaan vaikka välillä, että onko ne kaikki kunnossa ja käydään tsekkaa, että ne ei ole tajuuttamana, että saadaan ne paikattua tarvittaessa. Nyt sitä terlaa. Meikäläinen jalkautuu, mä käyn ottaa Stingeri käyttää. Missä päässä menee se kopteri? Tais mennä jo. Onko se ammuttu alas? Ei oo varmuutta siitä. Vaunun sijainti A1. Ihan, no A1. Kuitti. Tuli muuten kuti tohon ihan viereen. Kymppi kakkonen. Taitaa kuuluu Hekojasta. Joo, tosta Iistisä lentää tulittaa noita mettäsarkkeita. Brutus sininen näkee hyvin pellolle. Sama pusa näkee hyvin pellolle. Kuitti.
Alright. Tää olikin vähän oletettua suurempi tää alue. On, mutta tuossa on aika hyvä näkyvyys. Missä se meidän muuten se vaunu on? Joo, no sitä mä olin just kertomassa. Se on nimittäin, sanotaanko, että tästä suoraan Northwestiin, mutta me ei nähdä sitä, koska se on tuolla tuonne mäen takana. Et sinne on sen verran matkaa. No mutta sehän pitää tosi hyvin tuo A1-alueen, koska meillä on tässä kuitenkin tosi hyvä näkyvyys ja samoin tuohon takana olevalle pellolle. Ja me kyllä nopeaa liikutaan tuonne Northwestiin, jos on tarve. Joo, hyvä. Tän ison alueen takia mä just otin tän jaon tälleen, että mun ei tarvii niinku kaikkia tässä paimentaa ihan jatkuvasti, niin saatte itse vähän ottaa asemia tässä sen mukaan. Ja... Kyllä, ja meillä on toisekseen, jos tulee paha tilanne, niin me saadaan nopeasti irti tuossa takana olevaa metsikköä, ettei meillä ole tarvitse suojattomasti lähteä irti. 2 miestä, Joo. 1 partio menetetty, Bravo 2 sektorilla. Jossain vaiheessa luultavasti liikutetaan teitä lähemmäs tätä vaunua tai vaunua lähemmäs teitä, mutta se riippuu siitä tilanteesta ja miten kontaktia tulee. Havainnoimaan ja pysäyttää vihollinen siinä. Kyllä, ja mä tuossa jo kattelin valmiiksi, että jos ne tulee tuolta Eastistä päin, niin me voidaan tuo sininen partio siirtää tuohon. Meikäläinen välittää tuossa keskellä peltoa tuommoinen vihollishavainnot sen mukaan pientä tönöä sun muuta, niin sinne irrottaa KK-mies, jolla on ihan hyvä näkyvyys tuonne sitten tukemaan mahdollisesti. Tai sitten tuetaan tätä rinteestä. Joo, kuulostaa hyvältä. Bravo 2 tulossa isku, 20 sekuntia. Vihollinen ilmeisesti tällä hetkellä tuolla Bravo 2 alueella ainakin näkynyt jotain liikettä. Alright. Eli katsotaan miten tilanne kehittyy. Tilanne on nyt tällä hetkellä se, että meidän jalkaväki on levittäytynyt tähän A1 ja A2 markkerin väliin. Ja meidän vaunu on tossa A1 markkerin läheisyydessä. Ei olla saatu näköhavaintoa vihollisesta. 10 kuitta. Kovin on hiljasta. Joo, mahdollista, että vihollinen on tuolla Bravo-merkkejä luona. Niin. On 310, onko teillä jotain kontakteja siellä? Savun käyttö ihmisiä vastaan. Onko sulla tietoa, että mites toi, että saaks toi vihollinen tulla tosta ton pellon läpi, joka on meistä niin pohjoiseen? 2. Kontaktiraportteja. Elikkä kun tossa on toi punainen... Vihollisen BTR tuhottu ASR koiralle TRP 008-012 välillä. Ai tuolta niinku Northeastista. Ei muita havaintoja. Joo, RP 03. Haluatteko sanoa raffia aluetta, että pystyis kutsua epäsuoraan? Sieltä, että... Odota. Ei oo tietoa siitä, ilmeisesti se on mahdollista. Koska toi olisi ainakin se, että jos mä hyökkäisin tänne, niin mä käyttäisin tota Okei, TRP Bravo 06 ja 03 välistä aluetta. Iskisin suoraan pohjoisesta. Koska nythän me puolustetaan eri suuntia. Mä tulisin just tän kukkulan yli suojassa. Mut en tiedä kumpi sit, mä oon tosi vähän näitä tehnyt. Tuossa on toisaalta, jos katsoo, niin tuossa on toi TRP 007 alue, niin se on tosi avointa, että mä en usko, että ainakaan vihollinen siitä tulisi, että joka tapauksessa se koukkaisi pohjoisen suuntaan, jos on enemmän suojaa. Niin tossa TRP-3 suunnilla on kyllä hyvin puulinjaa. Northeast-kulman alueelle tulee 9 ruudun kokoinen sulku. Vai ollenkaan? Käsittääkseni ei oo ollenkaan. 10-2 tuli seis. Niin, että olisi yksi hyvä idea vai ajaa just negatiivisen kutsuttu Jotta käy. Joo, ihan sitä ei oo omia. Vihollinen on vaan paljon edempää. Joo, ja sitten
oiskohan se mahdollista, että teillä olisi myös kuitenkin tänne mäelle samaan aikaan näkymä? Kyllä me sillai voidaan. Joo, te olette tämmönen liikkuva yksikkö, niin... Voitko ampua? Niin mun puolesta me voitais käydä kurkkimassa tuolta, että näkyykö sillä aukealla mitään. 10-2 kyllä voitte, mutta älkää vielä mennään tosta kissasta metsää pitkin niin pohjoiseen. Saatu hyvää tietoa, kiitos. Ottakaa vihollisen taistelukosketus ja valmistautukaa ohjaamaan epäsuoraa tuulta meikäläisen kautta vihollisen niskaan. Elikkä liikutaan kohteeseen RJ-kissa. Toista. Saako RJ yhteyttä joukkueen johtajaan? RJ on ilmoittanut kontakteista joukkueen johtajalle. Ootko ehdottanut, että me voidaan flankata jollakin ryhmällä täältä? Hyvä, stoppi tähän. Sitä en oo ehdottanut. Voitko toistaa vielä flankkausehdotuksen mulle? Odota hetki. Oota tässä. Jos puolet ryhmästä nousee tuohon harjanteen päälle, sitten turvaa toisen, vaikka sinisen liikkumisen, lähtee tästä suoraan Southeastiin liikkumaan. Liikutaan sitten tuohon B1 metsän suojissa, jonka jälkeen kierretään kissalle, ei korjaan kanalle. Ykkönen. Ja B3. Onko teillä viholliskosketus tällä hetkellä? Voitteko irtaantua Charlie-alueiden suojaksi? Vihollinen todennäköisesti murtautunut kakkosalueessa ihan täysin kohdalla. Sain... Odotas hetki. Vaunu 6. Vihollinen on mahdollisesti jo murtautumassa Charlie-alueelle. Että... Nyt tavalla tai toisella niin koitetaan lähteä sinne vihollisen perään ja koukata selkää, mutta vältetään avointa aluetta. Eli me lähdetään tästä vaunun kanssa tietä pitkin täältä pohjoisesta. Vaunu suoraan metsälaajassa suuntaan east. Valojuovi joo, suunnasta 100. Voisiko mennä vähän jompaakin päästä? Ykkönen. Meidän vaunu on tällä hetkellä täällä pohjoispuolella. Jalkaväki on A2-markkerin läheisyydessä. Ja heillä olisi mahdollisuuksia koukata vihollisen selkään. Myös BTR on havaittu tuolla Eastissä. Joo, kuitti ykkönen. Kokka jalkaväärä vihollisen selkään. Tue vaunulla, yritä päästä läpi se vaunu suojuu torjumaan sitä vihollisen vaunuarmada, joka vettää Bravo-puolen alueen. Okei, eli... Kuittaa ykkönen sai. Ykkönen sai. Eli siis... Meillä on nyt mahdollisuus, ollaan saatu lupaa koukata vihollisen selkään. Tuetaan tällä vaunulla, mahdollisesti BTR, joka tulee. Jalkaväki lähtee koukkaa tuolta vähän etelän puolelta. Noita metsälinjoja pitkin lähdetään tonne B3-markkerille ja sitten sieltä yritetään vaikuttaa mahdollisesti viholliseen, joka etenee tonne Charlie-alueelle. Pitäisikö vaunu mennä tuohon päälle ja sitten jalkaväki lähtee liikkumaan metsän suojissa? Voiko levittää ryhmän rippeet tähän TRP-005 ja ton... Joo, vaunu yritetään suojata mahdollisimman paljon. Kai voit. Sä oot tällä hetkellä ainut kunnossa voimallisella sektorilla, jossa vihollinen hyökkää päälle. Kakko. Tullaanko nappaa teidät kyytiin siellä? Mä määritän tohon siihen teistä suoraan tonne Aaser-koiran suuntaan. Pitäis me lähtee saman tien, tässä on vähän kiire muuta. Lähtekää saman tien, tässä on kiire. Minä otan tästä johonkin, tulkaa minun perään. Southeastiin oleva metsän laita täyteen sulkua, eli kun ilmastus kun viholliskonto on vedetty siihen, että tosiaan iso sulku siihen. Vähän niinku Southtiin enemmän. Näytäis kakkonen toista vielä sijainti missä kohti? Mennäänkö vähän Southtiin? Eli ryhmitetty siihen 00 teeman läheisyyttä. Määritään siihen metsän laitaan Southeastiin teistä. Niin, ison sulu, joka me voidaan tehdä sillä. 10-2, voitte ampua sulun siihen nyt. Vihollinen on jo läpi. Kymppi ykkönen. Joo, 10. Ykkösen vaunu on tuhonnut vihollisen BTR:n.
10 joutuu poistumaan. Tuleeko ne muut tänne päin? Me tullaan tän perään. Otetaan koko ryhmä tähän, että mennään yli. Meikä hitsii nyt yli, niin ottakaa tässä. Jalkaväki, teillä alkaisi olla kiire, meidän vaunu on tuhoutunut, meillä on kontaktia täällä tosi pohjoisessa. Perässä, saman tien mennään vaan, jousta vaan. Kysy vihollisen sijaintia. 10-1. 10 kanava. Kymppi ykkönen. Kakkonen 10. Onko vihollinen vielä metsän laidassa? Nyt siihen sitä sulkua pukkaa. Liikettä Savun suunnassa North-Eastissä. Nootissa. 10 aloittaa. Eli 10-2, vihollinen TRP 007, 100 metriä iisti. Sinne mennään. Mihinkään vittuun meikä mene. RJ, mulla meidän sijoittia koko ajan. Joukkojen johtajat. Kuuleko ykkösestä kukaan tai mieluiten ryhmäyhteydessäkään? Ruuttus kuulee. Mikä siellä ykkösellä on tilaa? Ykkönen tällä hetkellä kierretään vihollisen selustaan, ollaan pisteet 10-2. B1 ja kanan Ollaan nyt välillä. tässä kylän... Kierretään vihollisen selkään, tässä on puoliryhmä ainakin. Mä katson, että tää on kuollut. En kehtaa ampua. Tää ei oo kuollut, sori. Jenkkäkaveri, sä kuolet nyt. User left your channel.